Hei, kattokaa! Ton täytyy olla Miami! Oi ei! Me ei ehditä ajoissa! Ei, ellei rikota vähän sääntöjä! Pitäkää kiinni kekseistänne! Taas jotenkin pelastuttiin, saaks veneeseen lisää vauhtia? Ei aikaa oo kun yö jo laskeutuu. Mä luulin että en selvii, mut ystävät onkin helmi. Nyt täytyy jatkaa eikä lannistuu. Oli maailmani ennen pienempi, oltiin kahdestaan, vain kahdestaan. Nyt uutta voi saada mä vastaani, mutta tulkoon vaan, jo nyt mennään vaan. M.I.A.M.I. aika kiirehtii. Nyt konserttiin on puoli tuntia vaan. M.I.A.M.I. aika kiirehtii. Tarvitsen vain hieman aikaa. M.I.A.M.I. aika kiirehtii. Siis M.I.A.M.I. aika kiirehtii. Siis lisää tempoa. Mun tytär Gabi on 10 vuotta. Hän matkusti bussissa. Hän osti lipun. Hei kuulkaas rouva, ei oo näkynyt. Mä oon täällä vaan duunissa. Mä tartten lokoset. Me ehditään tehtävä suorittaa. Ollaan kahdestaan, vain kahdestaan. Me aiota ei enää luovuttaa. Me mennään vaan, jo me mennään vaan. Liput, kiitos. No hablo finlandés? Ah, no te preocupes. Hablo español perfectamente. Excelente! Gabriela! Ei enää askeltakaan, señorita! Voi ei, äiti! Hei! Cree que no hablabas finlandés? Hei, vartija pääovelle. Nyt konserttiin on 5 minuuttia vaan. M.I.A.M.I. aika kiirehtii.